No niin, tervetuloa seuraamaan Matusvara kokeilee Elite Dangerous Horizontit. Tää on nyt sit, mä en ole edes ohjainta pistänyt tähän peliin, mä en ole mitään tehnyt. Mä otin musiikit pois ihan vaan sen takia, jotta ei jumaa hemasentää. Mä luulen, että kaikki kontrollit on aivan hyvin. Input's confirmed. Oh. Looks like you've got the hang of individual controls. Let's see if you can put them all together. Your next task is to guide your ship through a series of checkpoints. Head towards the course, following the target indicator. Joo, tää. The course weaves through an orbital structure and is designed for the novice pilot. Ah, lisää kaasua, mitä pahaa voi tapahtua. Tää on vähän... Tää on helpompaa kuin mä luulin. Mut toi... Ja mun grafiikka settingsini on tällä hetkellä aika heikot, koska mä vaan... Mä osun mun targettiin. Okei. Okay. Tässä on se mikä aika juttu. Ai, siinä on... Ai, muuten tuossa on sitä holesta sisällä. No one told about holes. Okay. Oh. Mä tein sen. Mä en törmänny mihinkään. Mä olen universumin huonoin pilotti. Suomen surkein avaruuspilotti. Jos se nyt. Rolling and pitching together is the most efficient way of turning rapidly. Aa, tää on vähän niinku... Tää on niinku GTA Vitoina, mut vaan Space, mitä tulee tähän lentämiseen. Ei! Balls! Pysää! Enpäs osunut mihinkään! Enkä räjähtänyt. Copyrighted music. Se meni suhteellisen hienosti. Kuinka nokkela vehjetä on kääntynyt? Vähän kiinnostaa. Mua häiritti. Mä en tykännyt ikinäkään lentää tästä näkökulmasta, mutta kerta se on ensimmäinenkin. No niin, tää menee ihan nappis. Ei mene. Niinku varmaan selvis kaikille. Mä en oo kauhean hyvä lentämään mitään. Se tuli äkkiä sieltä. Oliko tässä mitään aikarajaa, koska mä would suck tosi paljon. Hihi. Ai se oli siinä jo. Kaveri on varmaan vetänyt tää noin satana valon nopeuden läpi ja mä tuun tämmöstä satana etanalauhtia täältä. En haluu satuttaa itseäin. Jotain mut loppuu bensa ennenpäin, kun mä pääsen tää läpi. It's good practice to consider the angle and speed of your approach. No shit. See the blue marker beside the throttle gauge. This indicates the optimum turning speed. Okei. Okay. Vähän voisi pistää vauhtia, on mulla ilmeisesti vieras käsitys, mikä tarkoittaa, voinpa vetää kaasun pohjaan. Jarruta! Peltipurkki! Ei niin paljon. Kyllä se tästä joskus suttaantuu. Mä en ihan vaan on niinku sinuiksi vielä tän kontrollin kanssa. Jee. Ei. Mä painan koko ajan tota... Mä yritän ohjastaa tuolta... Liippasimista se ei oikein onnistu aina jatkuvasti.
Oho. Täytyy sanoa, että tosi kivaa avaruuslentely. Tällä ei, mitä mä nyt pelkästään tutoriaalia tässä menen. You're approaching a particularly sharp turn, so I advise slowing down to prevent any mishaps. Jaa, joo. No, mä osaan ilmeisesti vain joko pysähtyä tai vetää kaasu pohjassa. Mä olen tosi huono tässä. Okei, okay. Tää tulee olla aika... Ei se mitään. Ai se oli näin? Aa, okei. Okay. Kyllä mä vielä... Kyllä musta vielä tähtien välinen pilotti tulee. Saatana ikinäkään mä kuolen. Mä lennän tätä aurinkoa ensimmäisen kerran, kun mä pääsen... Aa, kylläkin sharp turn. Marveles. Truly Marveles. Noni. Joo, kato, mä olen joskus aikoinaan pelannut Elittiä, silloin joskus 90-luvulla. Ja mä näin, kun tää tuli, mua kiinnosti. Tässä on kauhean huonot arvostelut, wonder why. Ja toi, sit tää tuli ilmatteeksi, mä ajattelin, että kun kaveri pelaa tätä, niin, ja mua vähän se kiinnosti. Oho. Kyllä! Boost. Woohoo! That's the last checkpoint. The beacon is relatively small, so you'll need to position yourself close to it. Your target must be within range and lined up in front of you. Tuli! Not that close, pilot. Reverse your ship slightly. Ooh. Tää on nätti. Fucking aurinko. Ahaa, hyvä. Koi station? Mitäs, onks toi vai? Okei. Okay. Kyllä. Onks noi? Tossa. Okidoki. Jotain tapahtuu vähän päästä. Tuolla päin. Here we go. Ooh. Hoho. Your ship is now bound for Quello Station. Yes. Hyvä homma. Ei se vaikeet ollutkaan. Mä tulen munaamaan tässä pelissä niin monet kerrat, ettei oo tosikaan. Joo. Okei.
module functions, check your records and access the codex, among other things. Huh. Jännä. Okei. Joo. Selvä. The handbook also offers advice on various ship functions that aren't covered in this evaluation. You can find the pilot's handbook in the codex. Accessible. Just a moment. It seems Super Cruise Assist has disengaged. Where were we? Ah, yes. You can find the pilot's handbook in the codex. Accessible on the home screen via the internal interface panel. Selvä. Selvä. The trails moving around you are FSD wakes. Your ship is also emitting one. The position of each correlates with their respective sensor display icons. In a moment, we'll be going through the docking process. This will cover docking permissions and a standard landing pad approach. Se on muuten vähän leikat. Mä hirveän vähän puhun tässä, mutta toi... No oikeastaan se ei tää on niin pelottavaa, kun se aurinko oli. Okei. Mä yritän. Okei, bla bla bla. If you're having issues locating the request docking command, exit the interface panel and review your objectives. Ongelma alkaa siinä, ongelma on nyt lähinnä se toi. Ongelma on lähinnä toi tämä valitseminen tässä nyt. Ei. Quello station is our final destination. You need to request docking. Ah. Joo, nyt mä. I know, computer, I know. Vaan et toi... Joo, mä... Noni. Kiva juttu. Selvä. Soiks tuolla taustalla oikeesti tiidi. Tää on niinku niin huonoa huumoria just tällä hetkellä, kun miettii, että mä en joudu lentää tää purkiton takaisin sisällä. Se mun lähtönikään nyt ei ollu ihan täysin fokussoitu. No, ei tää voi mennä kauheasti pieleen. The docking computer will now demonstrate a safe landing procedure.
Let's review what it's doing. Joo. Landing gear must be deployed. The related dashboard indicator lights up if this has been done. Kiva. HAL 9000 oli samaa mieltä. In a moment, the sensor display will switch to the precision approach display, which helps you accurately set belly down on the landing pad. Yeah. Ja mä ajattelin vaan semmonen avaruusjoppari, mikä myy roskii ja stuff. Your commander name. I shall known as Commander Mothersware the Third. Ja set body type. Selvä. Male. Aha. Orders on side by new commander. Loadout all rounder planetary ops. Mikäköhän... Select package. Okei, okay. Mä en tiedä mitä... Mitä näillä on eroa. Fuck. All rounder? Varma. Okei, okay, all rounder. Onks tässä mitään selityksiä sen enempää? Sidewinder, stock. Okei, okay. No mitä eroa tässä sitten oli? Kitted out for surface operations with 2-ton cargo hold and vehicle bay equipped with sand planetary approach. No niin, juu, tämä. Choose the for your ship name. Tää onkin hauskaa. Toi aluksen nimi. Oi vittu, ei saa kirjoittaa miksi. Salmon Snake. Kyllä. ID played. MV 1981. Fan fucking tastic. Joo. Confirm. Tässä on nyt sit mun ajokortti nyt sit avaruuteen ja mä voin sanoa, että mä en tiedä, jos mä, siis mä sain sen nyt sit ihan täysin muropaketista kyllä sitten tämän. Current ship, kyllä. ID played MV 9, joo. Mut mun aluksen nimeen se sit. Good luck, commander! Joo, mä voin sanoa, että sitä mä helvetti tarvittenkin. Okei. Okay. Toi... Mä sain siitä jotain hyviä pisteitäkin, jes. Mut toi... Tää on ollut... Elite... Tää on vaikka mitä jännä. Mut oli varmaan mennyt treeningiin muutama 600 kertaa, että mä pääsen käsiksi tää homma. Mut tää on ollut Elite Dangerous, niin toi... Tämmönen testi. Ja mä nyt menisin vaan tuon treeningiin ja tollain noin. Ja tuo... Mun mielestä tää on ollut ihan... Tää on kokemuksena ainakin, jos ei muuten, niin hyvin erikoinen. Täytyy sanoa. Siis tämähän ei ikinäkään saanut mitään ihan maailman parhaimpia näitä...
arvostelu eikä mitään muitakaan, mut sit taas mä en ihmettely yhtään, koska tää siis on avaruussimulaattori. Et tuo. Mä haluan nyt kattoa, pääseks mä open play, you may encounter other command connect via this mode, private group session, joo, training. Mitä trainingissa? Katsotaas. Joo, challenge, training videos. Onks täällä erikseen vielä? Okei, toi oli toi, mikä mä tein. Basic flights, mä voisin kyllä ottaa ihan dockingia, voisin kokeilla vähän. Combat, miningi ja kaikki näitä tämmösiä. Mä tiedän, että näistä ei tule yhtään mitään, mutta se jää nähtäväksi. Ehkä mä pelaan tätä lisää. Sillä lailla, että teen sitä videota, se riippuu ihan teistä. Jos te haluatte nähdä Elite Dangerousia suomen kielellä, kun mä lennän pitkin avaruutta kuin joku saatana raivotautinen hamsteri, mikä on ahdettu tonnikalapurkkiin, mikä lentää valon nopeudella, niin ehkä sitten. Mutta tämä oli tässä. Mä olen ollut keskittymishäiriöisesti teidän Matusvare. Me näemme tulevissa videoissa. Se on moro!